Hei, tervetuloa Malmille. Kiitoksia. Olet menossa hyppäämään, niin kerro mistä sellainen ajatus. Maaliskuussa sanoin vaimolle, että mä täytän 50, niin 2 asiaa mä en halua tehdä. Bensihyppy ja toi laskuvarjohyppy. Mutta hän oli 2 päivää aikaisemmin käynyt tuosta tiskiltä ostamassa sen kortin. Ei mulla ole muuta vaihtoehtoja. Ei sulla ole vaihtoehtoja. Hei! Thanks. Hienosti. Tää meni hyvin. Tosi hyvin. Toista tuli hymyäkin vähän. Joo. Voit nousta. Kiitos. Oho. Kiitos. Kiitos sulle. Kiitos vaimo, joka pakotti. En ois kyllä uskonut.